No niin, tervetuloa vlogin pariin. Ja, eli kyse on, mä aion lopettaa tämän Willy Boy vlog kanavan vähän aikaa, mutta kokonaan on nyt on semmoista aikaa, että mä en pysty tubettamaan nytten kauhean monesti, mutta nyt on aika hyvin tullut noita videoita ja näin. Mä uppaan ton GTA V osa nelosen vielä. Ja eli syyt, miksi mä keskeytän tubettamisen, on, että mulla olisi maanantaina haastattelu yhdessä koulussa ja näin, että toivotaan, että mä pääsen sinne ja tämä otan haltuun mun toisen kanavan henkilö Miika Raution kanssa. Sillä kanavalla ei oo muuta kuin meidän noi kanavaesittelyt, että pitää alkaa tuottaa sisältöä sinne ja näin, että seuraava video, mikä tulee, terkkupojat Sos Tamulasta kanavalle, on Tinkän haaste. Laitan vielä tuon alas, että mikä video sieltä putkahtaa on ensimmäisenä. Että vähän haikeet fiilikset, että mä oon Merokonomin kolmos vuodelle menos. Et vähän olis pakko päästä Merkoon kolmas vuodelle, niin pääsee töihin. Mut koulun jälkeen videot alkaa tulemaan normaaliin tahtiin mun omalle kanavalle ja näin. Ja voit laittaa kommentteihin, että mikä video me tehtäis sen Tinkän haaste. Sen jälkeen, että vastaanottaa niitä. Ja jos joku markkinoija tai joku vastaava haluaa ottaa yhteyttä meihin muualla kuin YouTubessa, avallettaa deskiin meidän sähköpostiosoitteen, johon voi laittaa viestiä, että sillä
Mut joo, tosiaan, et hui, mulle ollaan päästy melkein ja meillä on 195 tilaajaa, 5 tilaajaa puuttuu, että mä teen ton tilaajaspesiaalin, mutta jos 5 tilaajaa tulee nyt kun mä oon lopettanut, niin no, kyllä mä sen tilaajaspesiaalin teen, vaikka mä oli senkin lopettanut ja näen, että mutta jatkossa alkaa tippuu meidän kakkoskanavalle videoita ja kaikki linkit laitan alas, että siellä ei, älä tiputa, älä tiputa kameja. Joo, mut mitäs mä nyt sanoin se, että no mä ilmoittelen mun Instassa ja Snapis ja toisen kanavan Snapis ja näin, että no pitää alkaa oikein mukavaa kouluaikaa. Siitä me kaikki tullaan tarvitsemaan ja näen, että mä olin Viljami Heinonen tältä Sam perukolta, että nähdään seuraavassa videossa ja se olisi moikka.